No niin, eiköhän me jatketa tätä kaunista Mersun laittua, niin voitais tälle videolle niin hitsata tätä pikkusen, tai oikeastaan kaikki röijät piiloon. Hitsata hyvin, kun nyt on vehkeet millä tehdään. Ja sitten kun on hitsattu, niin hiottaa ja maalattaan tämä. Ja sitten kun on se tehty, niin sitten ruvetaan selvittää se moottorihomma, että miten sinne menee. Mä oon ollut niin kiireinen ja laiskainen, mä en ole jaksanut selvittää sitä. Ja sitten mun oma käyttöauto vähän niinku rupesi reistalle. Tässä ei ole oikein viihtynyt mitään tehdä tällekään. Mutta joo, mä siivoan vähän täällä tätä ympäristöä ja rupean sitten hitsaa, ettei koko mökki ole tulessa. Ja se on nyt vähän siirretty eri paikkaa. Tässä on parempi tehdä ja mukavempi tehdä. Ja ei yhtään sen kauniimman näköistä, mutta onpahan vähän lämpimempi ja ei tuule niin. Ei muuta kuin mennään videon pariin. Niin kuin tässä näkyy, niin tuossa on vähän isompi reikä ja täällä pieni, niin otetaanpa se rälläkällä irti ja sitten ei muuta kuin ruvetaan täppäille siihen uusi pelti kiinni. Pieni reikä on aina pieni reikä. Ja sitten tulee yllättäen aina vähän isompi, mitä se on. Tuossakin niin pikkunäppäs. Ei oo paha. Ei hirvitäkö pikkusen, mutta no. Ei muuta kun ruvetaan leikkaa siihen palana ja hitsailla se kiinni. Joo. Mulla on täällä laatikossa tämmönen näin. Sinne on lankakerät jo laitettu. Mä oon sitä sohvalla kun istunut, niin ihailua Tim Kolainen. Tää on ihan hyvä. Olen täällä erämänkin kerran tämmöiselle hitsannut ja täällä onkin mulla letkua valmiina, että saa pullot laittaa ja hitsausmaskina toimii sitten. En hoksannut, että mulla olisi varmaan kannattanut ostaa, niin mulla nyt on tämmönen. Ihan niin säälittävä tämä hitsausmaski, että mä en tiedä kuka tämä on niinku tehnyt. Jos tässä lähempää katsotaan, niin mikä... Jos alkoi hitsaa, niin pitää olla näin. Yhdestä pitää kiinni. Ja sitten pitäisi vielä hitsata samaan aikaisesti näin, niin sitä ei oikein tuu ehkä mitään, niin pitää varmaan huomenna käydä hakkeen maski kunnollinen. Varmaan menee huomisen puolelle tämä hitsaaminen vielä lisäksi. Joo, tai sitten teipattaa se vaikka tuohon. En minä tiedä. No. Mäpä laitan tuon minttiin ja rupean hitsaille sen ensimmäisen palasen kiinni. No niin, nyt on uusi päivä ja tässä mä istuskelen ja hetken lämmittelen, kun siinä masteri puhaltaa. No ei puhalla nyt, kun muuten ei kuule mitään. Niin tosiaan nyt on se uusi päivä, jos taisin mainita justi äsken. Ja pitää jatkaa hitsaamista. Eilen luulin, että mulla on painemittari särki, mutta se ei ollut. Niin ei muuta kuin ruvetaan hitsaa. Sinne olisi täppäilty ensimmäinen palaneen hollille ja hyvin näyttää, kun Mersussahan löytyy peltiä, mihin se voi hitsatakin kiinni. Niin ei muuta kun ruvetaan tekemään loputkin nuo palaset tuonne, niin hitsailla se sitten nippuun ja mä nyt leikkelen ensin tuohon oikeat palat ja sitä rattaa. Sehän melkein sama jättää tuo teippi, niin sehän tulee lokari eteen ja sitä kukkas sieltä näin. No ei vaan, ei muuta kuin pirrellä tuokin ja vaikka noppautuksella kuvaa sitten kun vähän täppäilee kiinni, ei se nyt mitään se ihmeellistä on, niin toko filmi poikki. No niin, sinne olisi ensimmäinen paikka tehty ja
Siitä tuli mitä tuli, ei ole ehkä mikään tyylikkää ja paras, enkä rupia hiomaan se enempää ja siihen ei muuta kuin massat päälle ja sitä rattaa. Ja kokeilen ainakin joku verran hitsata tälle epistolle. Sitten vaikka ota korjauspalaa. Nämähän olisi helppo tehdä, kun ottaisi korjauspalaa, leikkaisi oikean kohan täältä ja itse saisi kiinni, mutta mä ajattelin, että mä en nyt jaksa enkä halua, niin mä teen noista palasista, kun ei nämä nyt niin isoja oo. Eri asia niin kuin siinä rouvan Mersussa, minkä nyt vasta hitsattiin leimalle, niin siinä oli oikean puoleen tämä sisäkaari täältä, niin sehän piti vaihtaa tuolta. Menikö se tästä sitten alas ihan täältä? Aika iso pala piti vaihtaa, niin mä hain korjauspalaan, mutta tähän en ajatellut hakia. Hitsattanut näistä palasista. Niin, eiköhän mä tätä pikku välitsekki, mitä ollaan tässä tehty, ja voi aloittaa ensinnä täältä. Täällä on se iso leikä on ummessa, sitten tuolla oli pikkureikä, se on hitsattu. Sitten on helmaa, hituuseen hitsattu. Siinä oli sitten reijän kohdalta, missä on se vakio nostokohta, tai no se toinen Mersun nostokohta. Kumminkin en nyt keskity siihen. Tästä oli ruostunut ympäriltään. Mä ajattelin, että mä porran tuohon reijän, että se leikä tulee umpeen. Mitä? Siis tulee reikä, ei se mene umpeen, kun mä sen porraan. Niin. Sekä ollaan saatu hoidettua. Niin. Se porataan heti, kun mä saan teriä haettua, investoitua. Porkkana terä on hyvä tuohon. Saa justi sopivan reijää siihen. Ja ei muuta kuin jatkettaa hitsaamista. Tuolla on seuraavaa hitsausta tuolla helmassa. Niin kuin sitäkin näkyy, viime bilimillä näkyy. Siinä oli kans ympäriltä ruostunut pikkusen ja myrskyn jälkeen on poutas sää. Vihdoin on sen saanut ymmärtää. Joo, pysyskää se siinä. Tosiaan syy miksi tässä on tätä siilomuovia, niin jos tuonne lentää kipinää, niin sitä varmasti syttyy monta asiaa tuleen, joten laitettaisiin se vähän suojaisi. Tässä mä kyllä kumminkin vahin ja on sammutinta ja kaikki, ettei nyt vaan palas mitään. Joo, semmoista. No niin, tehdäänpä tännekin paikka ja tosiaan jos joku ei tiennyt, niin mä teen tämmöisellä yksinkertaisella ratkaisulla nämäkin, että teippiä vaan ja sitten leikellään tonne. Tuostakin tuli väärän kokoinen. Herranen aika. No. Tässä tosiaan niin saa leikeltyä suurin piirtein sopivan palasen. Niin. Painella. Tuossa. Tässä varmaan hitsaushanskat hommata, ei nämä oikein hyvät. No, menee se nyt. Ai. Täällä oli muisti just, että kaaria pitää vähän hitsata. Niin. Mitä? Onko mulla se... Se pitää hitsata. Joo, ei se auta kohta rälläkkä kättä ja ruveta touhua. Ja täälläkin on näköjään leikä. Ja näkeekö tuolla on reikä. Joo. Tuo rälläkkä taisi ottaa viimeisiä. Mä en uskalla tällä rälläköjä, kun tämä pitää tämmöstä ääntä. Joo. Eikä me tehdä sillä lailla, kun nyt on hitsattu ja jonkun verran. Niin ja en tiedä, jos tästä tulisi nyt jonkun mittainen video ees, että sais kuvattua pikkusen, ettei aivan unehu koko homma.
Niin joo, ja sitten en kuvannut siitä videota, kun otin takapuskuri irti, se ei ole niin ihmeellinen juttu. Ja tästä otin se hienon kehiko pois rälläkällä ja muutamalla kirosanalla. Se oli vähän tyyläs ottaa. Ja nyt en tiedä minkälainen video tästä tulee, onko hyvä vai huono vai mitä. Niin seuraavalla videolla me jatketaan tätä hitsaamista ja jotakin muuta. En vielä osaa sanoa mitä. En minä tiedä. Pistä kommenttia, tykkää ja anopit, appiukot, kissat, koirat, lehmät, kaikki. Joo, ei muuta kuin vilimiki.